Elikkä moikka kaikille! Mä alan tänään kuvaamaan teille maideita ja... Eli... No mä tein tässä maidessa, että mä esittelen meidän kahta mökkiä ja muuta. Mutta aloitetaan! Miten mä kuvaan? Siis joo, mun pikkasisko tekee myös videoa. Joo, mun pikkasisko ehkä vähän liikaa liioittelee tuolla. Joo, eli aloitetaan ekana keittiöstä. Täällä on tämmöiset hienot vehat. Just ollaan syöty. Sokevaisia. Ja joo. Meillä on näitä ja kaikkea tämmösiä. Joo, sitten toinen huone. Vessa. Ja ylä- ja alas on mennyt täällä. Ja nyt on varmaan aika esitellä toinen mökki. Eli se on täällä. Mutta ehkä mä voisin samalla myös esitellä mun pihaa. Täällä kasvaa kaikki mansikat ja muut. Tää on tosi kiva. Täällä. Sitten tässä on tää valkoinen hiippukeinu ja mun isovelin potkulauta, kun mun isovelikin tuli tänne vuonna. Ihanaa. Joo, tää on siis tosi kiva. Tässä on mun lemmikkipeilypuu. Mut joo, eli... Tuolla oli sit keinu. Tuolla just tänne. Sitten tässä on meidän iso mökki. Tässä on kyllä yläkerta. Tää on niinku alakerta, mutta tuolla ylhäällä on niinku yläkerta. Niinku täällä ylhäällä. Niinku täällä on yläkerta. Joo, niin mä unohdin kuvata teille tämänkin pihan. Tässä on tämmönen laiva. Täällä tuulee 2 tuolia. Ja kaikista tuulin tässä on ehkä tää ankkuri, jonka... Sitten täällä on ihana meri, jossa mä aina uitaan. Ja tuolla on toi saunamökki. Ja mentäispä heti alamökkille. Nyt mä menen ekaan kertaa yläkertaan. Se on maailman kauhein. Ei osaisi mökille ekaan kertaa. Ja sä älä mene vielä, eikä esittele muu koti. Täällä on nyt tosi kiva. Täällä on tää hieno vessa. Täällä ei ole ehkä valo. Missä nää valot? Täällä ei ole valoja. Varmaan koska tää on tämmönen vessa, mutta... Nyt on ainakin täällä valo, eli tämmönen vessa, joo. Ja sitten... Ei tossa mulla... Ei kun onko sää mun... Taisin mun latuheelta keksiä. Tämmöstä pesukone tietty. Ja jos te haluatte nähdä mut pleikan parissa. Okei, nyt tehdään se. Eli siis nyt mä pelaan tätä peliä täällä. Odottaa. Oh my god, mitä sekoilee tää meidän. Siis mä pelaan tämmöstä peliä. Eli jos mä en osaa, niin mä odotan milloin mun isoveli tulee. Just ei tää toimi. Tossikaan. Ja tässä on kitarra tuolla ja mun isoveli nukkuu tuolla ja nyt tulee pelottavammin. Tää on pelottavin tää. Yöks, toi on kuollut ampahessa. Mennään. Ja nyt mä laitan tässä salaman, koska... Se mä haluan nähdä sen yläkerran. Okei, tää on tämmönen. Eli juu, täällä on kaikki tämmöstä. Eli juu. Täällä on tosi pelottavaa oikeasti. Kato nyt me tullaan tänne pelottavaan huoneeseen. Ei enää valot. Näkee olkoon. Mä en oo ikinä kattonut tänne. Ossi. Tää on Ossi. Tää on mun... Tää Ossi. Tässä on 3 kelloa. Mutta mä luulen, että nää kellot kyllä näyttää ehkä vähän väärää nää. 3 kelloa. Varmaan Ossin lippis.
noi siemenet sänky, jossa voi nukkua ja mä ehkä nukunkin huomenna. Täältä menee pölle. Ja näin. Jos on tämmönen... Onko tämmönen? Se on hamat. Anteeksi vaan. No se on mun kaverin Sonjalla. Mun pikkuveli ne. Tää pippaa. Pikkuveli mukana. Moi Sonja. Joo, mun äiti kuuli ehkä vähän huonosti, koska mä soitan tästä vanhasta kännykästä. Joo, moikka. Okei, tiedätte kai, että mä esitin, että toi toimii. Ei toi oikeesti toimi. Tää piru. Kato. Mun pikkuveli on täällä. Okei, eli mun pikkuveli. Laitetaanpa hetki. Tossa on mun isoveli. Muutenkin. Aha, okei. Tossa on mun äiti. Nyt meidän on varmaan jo aika tehdä jotain muuta. Mietin. Voi vitsikö. Nyt mä näytän teille mun lempipaikan, missä hän voi olla aina. Autista. Kato, mä oon täällä puussa kiipeilemässä. Tää on varmaan mun eka editoima video tai semmoista, mitä mä en oo editoinut. Joten laitetaanpa tämä nytten tähän. Toivottavasti että näette tämän videon, mutta suorassa lähetyksessä uimapuussa oleva tyttö kuvaa teille videoita. Huomennakin mä tein teille sitten maiden, koska tänään mä kävin jo uimassa 4 kertaa, joten huomenna mä käyn varmaan 5 kertaa. Ja mä kuvaan myös sen, koska mä nukun tuolla ylhäällä pelottavalla vintillä. Mutta tästähän tää vasta alkaa. Nähdään varmaan vuoden päästä. Okei, nähdään ihan kohta. Odottakaa siinä hetki. Ai. Au. Okei. Eli nyt me mennään Keinuun. Se on varmaan tosi kivaa. Odottakaa